Hyvää päivää katsojat. Joo. Tangelwoodia tosta. Mä muteen vielä sun videomi täällä pelissä. Panna ready, niin laitetaan starttia. Juu. Turhaan me nyt puhutaan kameralle, mä sit keksin jotain puhuttavaa tohon, kun mä saan julki tän, tai kun mä editoin tätä. Juu. Alakerta. Täällä on täydellinen keli saada nopeasti lämpötilaa. Koska täällä ulkona on melkein 20 astetta, niin saa hyvin tuolla. Jos on vähänkin hengitystä. Helvetin ympyrä. Pitää muuten blurraa toi kiroi. Mä en halua bändejä heti. Niin. Video pitää olla family friendly. Niin kun mä vielä laitoin noin mun kanavalle family friendly. Ei oo keittiö, mun keittiössä on luu. Mä yritän olla kovin paljon kiroilematta. Ei se haittaa, se ei blurraaminen nyt ei oo kovin paha, kun vaan laittaa siihen piip. Kyllä mä silti yritän olla. Ei sulla on niin paljon. Tässä on dotit, tässä keittiössä on dotit. No siellä näytti kyllä aika isolta. Tarkoitan varmaan orbit. Aika niin, iso orbit lämpötila. siis. Niin, mutta silti siinä on orbit. 20 astetta. Huhhuh. Kato, onko se käytävä? Mä en oo varma kumpi se on. Orbit on aina siinä huoneessa, missä on haamun huone. Joo, mutta kun mä huomasin niin sitä käytävältä. Mä otan ristin ja suolan. Joo. Ei kun ristin, suolan, suitsukkeen. Mitäköhän mä voisin ottaa? Kyllä se on keittiö. Mä tuon sinne kynttilöitä. Sitten mä tuon vaikka sinne lisää suolaa. Laitto sulakkeet pois. Meni sähköt. Laitto sulakkeet pois. Ja laittaa takas. Ne on päällä. Kakkosta, ihan kakkosta ja kolmosta näyttää. Lämpötila on 18. Joo. Puhalsi vissiin kynttilä, vai laitoiko se sen edes päälle? En mä oo laittanut niitä vielä päälle. Mä puhun täällä. Oho. Get away. Laitto. Joo, mä kuulin. Otitko sä Nyt se käveli myös suolista. Mä otin yhdestä suolasta kuva. Ei mulla oo kamera. No siinä maassa oli. Juu. Mä otin ainakin yhdestä. Mare joka jonroi. Mutta Mare joka jonroi, että Twinssi se voi olla. Ei Twinssi, kun siis toi Mimikki. No niin, sitä vähän minäkin. Otetaan dotit. Otetaan toiset dotit. Ota toinen kamera. Kattoon eri suunnasta ja mä otan sit vielä toi UV-valo. Jup. Jos se... Mikä näistä oli UV-valo? Se ei voi olla UV-valo, niin älä ota. Voiko se olla dotit? Dotit, niin se olisi jokainen. Niin mitä mä laitan Spirit? Ei kun niin, se on Spiritboxi. EMF se ei oo. Jos on EMF, niin sitten... Tänne jos on joko Ultra tai Enfi, niin sitten se on Mimikki. Ei se voi olla ultra, Mimikille ei oo ultraviolettia. Käveli suolasta, vittu mä sain paskahalvauksen. No mikä niin sun tarvii housuihin paskoa, ei tää niin pelottava peli oo. Sanon minä. Nyt mulla on tyhjä suolapurkki. Se on hyvä kysymys. Dotit näkyy jos näkyy. Otitko sä mistään suolasta kuvaa?
Ei mulla ole edelleenkään kameraa. Okei, no mä otin. Mikä mun sanitio? Seitän 4. No ihan hyvä. Ainoa joka näistä pystyy hyökkään korkeammalla niin on Onryo, se puhaltaa 3 kertaa kynttilän. Ja sitten Mare tekee todella paljon haamutapahtumia, no tää ei oo tehnyt vielä yhtään. No Mare tekee pimeässä todella paljon haamutapahtumia. Mä otan nyt yhden. Nyt hävis dot, ei kun noi ghost orbit. Käydään kattoo, onko se sama huone. Nyt en oo enää ghost Ota käy tota noin. kattomassa. Ota Suitsuke. Käydään sammuttaa valot ja jos tarvii, niin vaihdetaan huonetta. Joo, mä otan tän mikrofonin, tää ihme mikrofoni, mikä tää nyt on tää. Tää oli tää, hemmetin mikä tää oli tää. Juu, vähän pikkusen välkky valasta. Näyttäis olevan sama huone vitosessa. Mutta ei oo kyllä pakkanen. Joo. Eli ei ois noin Onryo. Jokai tai Mare. Sammuttiko valot? Ei kun täällä on vaan pimeä. Mä nyt vielä tsekkaan tän lämpötilan pari kertaa. Tää ei mene alle 4. Koko aika 5. Joo. Ja hyvä, että sä äijä muuten vastas samaan aikaan, kun mä seisoin tässä, mä laitoin tohon suolaan, niin hyvä, kun se tähän kameraan, että se vastaa sulle. Saadaan tapahtumakuvia, kun se puhaltaa No, nuo ja pian. kynttilät. Näinhän mä näen tohon hyvin. Hei, puhalsi ton. Yritti huntata äkkiä Yritti huntata! ulos talosta. Vittu. Nyt käydään kattoo meidän sanityt. Oh, moro. Sun sanity on 70, joten tää on Mare. Niin. Vai voisko Hemmetti. Voiskohan Heti kun No. Voiskohan tää olla Onryo? Tää puhalsi 3 kertaa kynttilän. Mä vähän epäilisin, että tää voisikin olla freezing. No mennäänkö Onryolla vai Marella? Kumpi? En mä ainakaan tiedä. Mä ehkä laittaisin itse Onryon, koska se puhalsi 3 kertaa kynttilän. Heti kun se puhalsi kynttää, se rupesi heti hunttaamaan. Tai yrittää. Siis ei ruvennut huntaamaan, vaan hän yritti huntata. Mennään Onryolla. Onryo. Ok. Oli. Oli se. Mä Oli saan hyvä. parhaimman Juu. motion sensori. 8 tonnia, herra jumala. Mitä vittua? Arvaa paljon mun koko tää loadoutti maksaa. No, 2500. Kallista puuhaa. mulla maksaa tonni. Joo, no mulla on vähän arvokkaampia tavaroitakin. Panna ready, niin mä starttaan peli. Juu, Venasek. Joo. Mulla on melkein kaikki level 2 paitsi Firelight. Se saa level 4 seiskalla. Joo. Kyllä sä ihan hyvin oot mua ja Niko kirinyt. No. Hei, mä oon 70 level, ei kun 30 leveliä teitä pienempi. Tai ainakin sua pienempi. Niin on, mutta ei se haittaa. Alakerras. Alakerras. Joo, kattoon just.
Täällä on huono keli. Onko mulla muuten päälamppua? Ei ole. Mä toivon, että ei oo demoni tää mitä tappaa mut ja menee rahaa sellaisen. Ei No oo, niin, ja oi sinne meni 2 tonnia. Voi mennä enemmänkin. Käsi. Sinäkö täällä tempailit? Joo. Mä oon vähän yritellyt kattoo. Oota. Tämä. Ei ku onko. On vai? Täällä on kaikista pienin lämpötila. 8. Aha. Kokeillaan tuuria. Mutta se on todennäköisesti varmaan tämä. No on aika varma, kun siellä on kaikista pienin. Kaikissa oli yli 12. Mä koitan puhua sille. Joo. Vastaus. Vastas. Mä kuulin tänne asti. Puhu aika lujaa. Niin vissi. Kokeillaan. Ei saakeli, mulla oli kyllä äänekuvalla tässä pelissä. Kokeillaan Oi saakeli mun korvat. Kokeillaan Freittiä ja Phantomia. Phantomi saadaan kuvalla selville. Otetaanpa motion sensoreita. No. Nää on aika siistit nää uudet. Sit mä otan tollasen ja mä otan dotsit. Ota suolaa. Mitä? Ota suolaa. Tää näyttää toi hemmetin kameralta. Niin näyttääkin. Välkyttelee valoja. Mä otan insensen tästä hyvästä, koska se välkytti valoi. Mulla on insense koko aika kannas. Kirjoittaa kirjaa. Insense on hyvä löytää takataskasta. Kirjoittaa vai? Kirjoittaa. Ota kuva. Miina on puhelin. Kumaan kautta. Miina oli puhelin tossa. Tossa. Tuli interaction, hyvä. 2. Tää motion sensori liikkuu. Käveli. Hyvä. No mä huomasin. 6 kuvaa jäljellä. Käveli. Käveli. Ei voi olla Freitti. Oho, ei multa mun insense heittää vittu. Tuppa ulos taloa hetkestä. Ulos talosta. Spiritti Poltergeistin Maremoroide okei. Eli se on niin kuin mitä kaikkia siellä me saatiin. Ghost Frighting ja Spirit Box. Tuottaan pillerit, sulla on Joo. sanity lähtenyt aika paljon. On vai? 60. Herra jumala. Tuoppa toinen lamppu. Tuo toinen lamppu, mä tuon toisen. Mä tuon... mä jätän nyt ton kameran hetkeksi. Mikke! Kato tota! Niin. Jos saat, niin ota toi Pikku se on kamera muuten. ja toinen kamera. Ota toi videokamera ja fotokamera, jos saat. Mulla on itellä Insense. Kuvakamera. Niin. Mulla on Insense ja UV-valoja, sit on toi Dotsi. Mitä mä teen videokameralla? Saadaan toisesta suunnasta kuvattua tätä paskaa. Ok. Missä? En mä tiedä. MF2. Se koski jonnekin täällä vai? Onko mun ottanut tuosta kirjasta kuvaa? Olen. Hyvä. Aika alhaalla toi lämpötila. Kato dotseja ja orbeja, jos näkyy. Joo, avaa ove. Joo, mä tiedän, mutta mä en oo enää siellä. En ainakaan nähnyt. Onko MP5? Ei oo Enfi-vitonen. Ei ainakaan näkynyt Joo. UV:tä kun mä kattelin.
Jup. Mikä arvaa, oliko kiva pelata eilen messukapis, kun satoi koko ajan. Aina kun meillä oli peli, niin aina sato. Tuu kattoo missä se seisoo. Toi muuttuu aina punaiseksi toi ympyrä, kun se on siinä seisoo ton alueella. Noniin, nyt se seisoo siinä. Mistä ne muuttuu vihreäksi? Ei muutu, kun punaiseksi. Tietää. Tuskin noita... Niin kun se on vihreä, niin se tekee äänen, niin se periaatteessa tarkoittaa sitä. Tää onneksi tälleen hitaasti. Nyt mietin, kun sä kääntelet tätä. Mietin, kun sä kääntelet tätä kameraa, sitten yhtäkkiä, kun me käännetään takaisin tähän, niin se on siinä silleen... Se on siinä silleen hemmettiin irvistelemät kameraa edes. Ota koi pääkamerasta pois. Eihän se oo päälläkään, ei kun olipas. Avaa taas ovea. Ei kun laittaa kiinni. Ei, kun avas sitä. Se oli vähemmän auki. Vittu, mulla on helvetimoinen kusietä. Mä sen takia lähden pois autosta, että et saa vaan laita menemään, kun mä käyn kusella. No mullakin on kusiat. Oi että. No hyvin tää peli nyt loppujen lopuksi menee.